arvelin, etten virka mitään, kun Veronika kuulee minun juttelevan, niin silloin se juoksee tänne portaille, kun se luulee, että on joku vieras käymässä, jolle minä juttelen. Mutta lauantai on kääntynyt jo iltapäivän puolelle. Kello on, äsken kun siirsi auto ulos, niin sanoi aikamerkki, että kello 13. Siivottiin tunti imuroijissa, tunti mopaatessa, pölyjä pyyhkiissä. Matot siihen kopisteltiin ja sitä mukkaa kannoin sisälle, kun sain lattian mopattua. Ai, että on raikas. Raikas koti taas kerran ja lakanat pesiin konnes ja ne samat melkein panna illalla. Kerkivät päivän aikaan kuivua. Koiran ja kissojen petit putsasin, kopistelin ja vaihoin puhtaan lakanat suojaksi siihen sohvalle. Hirveästi on hangella noita erilaisia jälkiä. Ei niistä sitä aina ota selvää, onko ne jäniksen vai ison koiran vai Veronikasta isomman koiran vai ilveksen vai minkä, mutta ainakin jäniksen jälkiä. Mikä Veronikalla? Mikä sinulla on? Sinun tahrimaan matto menossa pyykkii. Miksi et sinä istu sen maton päällä? Pelkäätkö sinä noita lintujen lauluja? Sitten kannettiin. Veronika oli apulaisena. Roudattiin 9 kassillista puita verannalle. Ja sitten täytettiin jo seuraavaa kertaa varten muutamia kasseja. Nyt ei kohta tarvii sitä hommaa tehdä, kun alkaa vaan kevät tulla. Nyt jos pärjätään noilla puilla. Tämä pääsiäisenä, jos on vappaata ja pitkät vappaat, niin sitten vaikka vielä vähän kantaa. Alkaa kohta lämmityskausi loppua. Sitten me putsattiin tuo roskapöntön ympärys, kun tällä viikolla tullut tuo roska. Piesinkö minä tästä turvallisesti ylös. Tullut tuo roskapöntön tyhjennysauto, niin putsattiin sen ympäriltä lumeet, kun pari kertaa kävi raktori, niin se aina vettää umpeen sen sitten sen roskapöntölle tuommoista penkkaa. Onneksi nyt on tosi lämmin, tässä ihan kuuma tässä auringossa. Yöllä oli 14-15 välin pakkasta. Nyt tuulee kovemmin kuin eilen. Olisikin ihan mahdoton lämmin päivä, jos ei tuulisi, mutta tuuli on hyvästä keväällä. Aurinko kun lämmittää hankia, niin tuuli haihduttaa sitä kosteutta. Piti auto ajaa ulos. Pitäisikö vielä siirtää tähän? Mä pelkään liukkautta. Tässä on hirmu liukasta. Siirtää tähän. Tuollakin olisi vaikka kuinka paljon eläinten jälkiä, mutta ei minua hanki kannan nyt, eikä taida nyt kantaa edes Veronikaa. Aamulla olisi ihan aikaisin kantanut tuolla kuuste alla ja varmaan pupujussit sieltä heinää syövät. Ja niin piti auto ajaa sulaamaan tämän näköiseksi menneen. Radio auki autossa. Nuo lokaa suojat. Siis aivan täynnä, kun tuolla sohjossa ajaa ja sitten pakastuu. Ne olisin eilen töistä tultua niitä putsannut, mutta ne oli jo niin jäässä ollut jo monta päivää. Kaikki nämä arvelin, että jos tässä aivan kivikova, jos vähän edes alkaisi sulaamaan, en tiedä mitä sille tekisi. Kai se on vain juhannusta odottava. Ihan hirveässä kunnossa. Kuuluu varmaan rengaskin, kun tuo jää hanka. En tiedä, pitääkin joku sorkkarauta ottaa ja ruveta oikeasti kopistelemaan. Aivan kauheena.
mutta antaa sen nyt, jos se pehmiis. Vähän tässä aurinkokohta siihen rupeaa porottamaan, niin sitten vähän myöhemmin vielä valossa aikaa, mutta illemmalla. Jos yrittäisi niitä irrotella, mutta nyt mä meinasin, että lähdetään tekemään jotain suolasta piirakkaa. Tuossa on kenttä täynnä jäniksen jälkiä. On siinä kissan jälkiä ja Veronikankin jälkiä silloin, kun muutamina iltoina ja aamuina aina hankikanto. Kiikkumaan ei päästä ihan heti. Kyllä niin, meidän piti pitää vielä laittaa tuota lintulautaan, koittaa ryömiä jotta kautta. Laittaa siemeniä lisää. Mutta varmaan palataan seuraavan kerran taas tuossa keittiön työpöydän ääressä leipomusten parissa. Nyt on siirtynyt tänne, niin kuin vähän uhkailin, niin leipomispöydän ääreen ja komea ilma. Olisi ulkonakin 5,5 astetta on tuossa varjossa lämmintä. Mutta se tuuli tekee. Onko se nyt jopa vähän tyyntynytkin? Mutta tuuli teki äsken ainakin viileämmän tuntuseksi. Kissakaan oikein viihy ulkona. Mutta nyt ruvetaan tekemään ihan kinkkupiirakka. Nimellä voisi kulkea tämä ja katoin netistäkin vähän ohjeet, mutta mä teen semmoisen omanlaisen, niin minä laitan siihen gluteenitonta jauhoseosta, pohjataikinaan, sitten tietysti suolaa, pikkusen pistän leivinjauhetta. Sitten minä pistän 100 grammaa voita, se on jo tuolla kulhossa. Ja sitten pistän kreikkalaista jogurttia, nyt kun ei ole turkkilaista jogurttia, jompaa kumpaa, niin pistän tätä. Siitä tullaan pohja, eli margariini tai voi, turkkilainen jogurtti, suola ja gluteeniton jauhoseos. Siitä tullaan pohja, leivinjauhe. Ja sitten täytteeseen laitan kinkkusuikaleita, löytyy siitä, kermaviilin, vähän ehkä homejuustoa, tuossa on kurkkukuutioita, maustekurkkukuutioita. Sitten ei ollut enempää tomaattia, yksi tomaattia ja paprikaa, pikkunen kannikka, niin pistän pilkon nuo siihen. Mausteeksi suolaa ja sitruunapippuria ja sitten pinnalle juustoraastetta. Lähetään nikkaroimaan. Kananmuna unohtui. Molempiin tulee tuohon pohjataikinaan ja täytteeseen. Niin olisiko pohjataikinaan yhden kananmunan ja sitten tuohon täytteeseen pariin? Sanoinko mä kermaviiliäkkä täytteeseen? No katsotaan niitä sitten, kun päästään siihen vaiheeseen. Siinä on taikina. Siinä vaiheessa, kun oli jo myöhäistä, niin ajattelin, että ei se kyllä välttämättä kananmunnaa olisi tarvinnut, mutta en minä nyt usko, että siitä on mitään haittaakaan. Pari kukkuraruokalusikallista panin sitä turkkilaista jogurttia, pari desiä gluteenitonta jauhoa ja teelusikallisen leivinjauhetta ja teelusikallisen suolaa. Mulla on vähän köhää alkoi. Viime yönä, tai en minä yöllä tajunnut, mitä aamulla tajusin. Nukuin hyvin ja aamulla tajusin, että olin vähän flunssainen olo ja keitin aamulla 7 aikaa ison mukillisen join kuumaa vettä, mihin panin teelusikallisen hunajaa ja sitten mustaherukkamehua. Join sen niin kuumana, kun kärsin ja paiskaavun takaisin muuta. Vähän niin kuin paleltitki, ei ole lämpöä ja ihan hyvin sain nyt kyllä siivota ja siivottua. Ja mikä tuolla vilisti, tuolla kettuko tuolla meni? Tää netistä kuunnella, minkälaista ääntä kettu pitää, kun semmoista
niinku vihellystä. Linnut tuolla varmaan tuolla kuusien, pienten kuusien keskellä vilistelleen. Sain ryömin tuonne, tai oikeastaan siis hankikanto tuonne lintulaudalle. Niin menin tästä Veronikan polun kautta ja sitten poistulin tuolta tuon Kukkulan kautta. Ajattelin, että kun olisi liukuri, tai liukuri on, mutta pulkka kun olisi, niin olisin mennyt tuonne ulkosaunan portailta, kiivennyt tuonne saunan terassille ja pulkalla laskenut mäkkeen. Kyllä sitä kaikkea tullut mieleen. Pulkalla meni lintulaudalle ruokaa viemään, mutta kesti tuo hanki tuossa. Ja sitten hyvin kova oli tuo penkka, minkä yli tulin sitten tuohon autotallin seinustalle, kun tulin pois sieltä. Mitäpä olin sanomassa? Niin sitten flunssasta. Ihan hyvin se päivä meni, ja tietysti kun hikkoja sitten ulkona oltiin, niin ei tehnyt varmaan hyvää. Nyt tuntuu vähän enemmän semmoiselta, että niin kuin ylähengitystieinfektion oireita, mutta ei mitään vielä vakavaa. Toivottavasti epäheinekkä pitää kohta kehittää taas kuumaa. Mutta sanokaa, paistanko tuota pohjaa jonkun aikaa ilman täytettä vai joskus on tehnyt niin tai näin, mutta joka tapauksessa mä teen sen täytteen nyt. Kai minä en esipaista sitä pohjaa. Ei ole kiva, jos kuivaa liikaa. Ruvetaanhan kasaamaan tota täytettä. Siltä näyttää tässä vaiheessa. Tuntuu, että tuo yksi kermaviili ei riitä, mutta että kaksi olisi ollut liikaa, niin en avannut toista kermaviiliä, vaan laitoin tuon kreikkalaisesta jogurttia taas kukkuran ruokalusikallisen tai kaksi. Ehkä en ole pannut tomaattia sen paprikan jämän pilkoin sinne. En tiedä, kehtaisiko sotkea enää tota tomaattia. Ja sitten en ole myöskään laittanut homejuustoa, kun tämä on aika voimakas. Tämä punaleimajuustoraaste ja kun oli tarkoitus tehdä mahdollisimman yksinkertainen, niin en tajua laittaa tuota homejuustoa. Tässä on muuten tämän punaleimaraaste juustoraastepussin takana, niin on kinkkupiiras ohje. Tässä on ensin luetellaan täyte. Yksi pussillinen palvikinkkua, ei kun 150 grammaa palvikinkkua, paljonko tuossa muuten oli näitä kinkkusuikaleita, 200 grammaa. Sitten yksi pussivalio emmentaalraastetta. Nyt onko tuossa yksi vai kolme munaa? Pitää minunkin ehkä yksi tuohon lisätä vielä. Yksi purkki valion ruokakermaa. No sen takia siinä on kolme kananmunaa oltava. Aika reilusti 3,3 desiä valion ruokakermaa. Neljäsosa teelusikallinen musta pippuria. Puolteen lusikallista paprikajauhetta. Anteeksi. Puoli desiä hienonnettua persiljaa. Enpä puolta enkä yhtä persiljaa. Sitten on piirakka taikina. Paljon maitorahkaa, paljon voita, vehnäjauhoja, leivinjauhetta. Aika samantapainen kuin minun pohja tuo korvattiin, vaan maitorahka on tässä ja mulla oli tuota tullut kreikkalaista jogurttia. No, minä törräytän tuota punaleimajuustoraastetta nyt tähän täytteeseen sekaan vähän ja sitten pinnalle. Jätän loput.
Sen jälkeen, kun mä oon pannut sen juustoraasten tuohon, niin minä maistelen, että tarviiko vielä jotain. Lisältä suolakurkku, noita maustekurkkukuutioita pistin. Pari kolme ruokalusikallista. Purjosipulihan tähän kävisi hyvin, mutta kun ei ole mulla purjosipulia, niin en laita mitään muutakaan sipulia. Minä lisäsin siihen pikkusen kinkkusuikaleita. Näin se lähtee taas lapasesta. Ja sitten maustekurkkukuutioita. Mutta nyt se on minun mielestä ihan passeli. Niin minä rupean laittamaan tuota taikinaa tuohon piirakkavuokaan ja sitten täytettä perään ja juustoraastetta pinnalle. Näin, no muuten mitkään hyvää keksimään noita aprillipiloja, että täytyy toivottaa tässä vaiheessa hyvää aprillipäivää, mutta olen aina välillä muistanut sen, että ai niin, muistapas, että on aprillipäivä. Minä olen kyllä sitten semmoinen, että minua saa aika hyvin vedettyä niin sanotusti höplästä. Kyllä sitä joskus kouluaikaa alakoulussa ja peruskoulussa, niin opettajia yritettiin aprit. Oho, nyt tuli vähän liikaa jauhoa, meni osa jo lattiallekin. Kyllä se oli aina mukavasti, kun ei kohtena ollut itse. No kyllä kai mulla huumori riittäisi. Harvemmin ei muistu mieleen ainakaan mitään semmoista, että minua olisi pahemmin juoksutettu milloinkaan. Kotona pienenä yritettiin äitiä. Mutta enempi ehkä se muistuu koulumaailmasta mieleen. En muista, että missään työpaikassakaan olisi milloinkaan. Minua aprillattu, mutta noin ei ole tullut päivänlehtiä. Luettua, niin sehän yleensä on aina joku aprillipila. Sen verran se oikein, että tyhmäkin varmaan tajuaa, että jopa minä tajuan, että se on aprillipila. Siinä on pohja. Ja sitten kaahetaan täyteen. Minä siis lisäsin tähän myös yhden kananmunan, eli tässä on nyt kolme kananmunaa. Minä kirjoitan jonkun tyyppistä ohjetta. Tuohon minä vielä maistan, onko se. Kyllä pitäisi olla ihan maut kohdilla. Joskus minä olen näihin pannut hernemaisti paprika, hernemaisti porkkana. Nyt etin kaupasta sitä. Mikä se on se juures? Kasvissuikaleet. Se on minusta ihan paras ja senkin takia, kun siinä on purjosipuli valmiina. Mutta en löytänyt karvion. K-marketista enkä tuoltakaan, siis ei Tuusniemen S-marketistakaan, ei sattunut silmään. Joko on pakkaus pussi ulkonäköön muutettu tai sitten vaan oli loppu, että ei ollut. Aika sopivasti. Täällä on muutama iso paprika kuutio, mutta elekkeen hätkähtää, kyllä ne tullaan syötty. Ihan männön sanat. En ole kyllä ihan oikein kunnossa. Ihan pitäisi mennä pitkälleen. Niin ihan sopivasti on tätä täytettä. Hyvä, että lisäsin vähän kinkkua ja vähän lisäsin sitä
kreikkalaista jogurttia ja sitten sen yhden kananmunan. Eikä tämä mitään homejuustoja tarvitse. Tämä on niin maukasta tämä punaleima emmental. Hyvin sopii tähän ainakin noin kylmiltä maisteltuna. Uuni on päällä. 200 astetta laitoin. Ja tästä pienentää, jos näyttää, että ruskis tuli ja aikaisin. Sitten se on valmis, kun hyvä tuoksu alkaa uunista tulla ja pinta ruskistuu. Veikkaan, että semmonen ainakin puoli tuntia. Saanko laittaa nämä kaikki? Ei ole kun... Mitäpä minä sitä kerttää kyselemään? Kuitenkin työs nyökytteli itse, että laita vaan. Noin. Eikö ole nätti? Sitten keitetään hyvät päiväkahvit, kun saadaan suolainen piirakka uunista. Olisi parempi olla torstaina lauluääni kunnossa, kun ollaan kuorohommissa. Oliko se Muuruveden kirkossa illalla? Tämmönen on kuin uhrin tuoden laulullani. Sitten on, hän antoi meille tämän kaiken. Hän antoi meille tämän kaiken. Tämän kaiken. Uskomattomassa armossa. Maan taivaan koko luomakunnan. Siksi ihmettelen rakkautta. Se on altto. Osaanko mä yksin tätä alttoa? Uhrin tuoden laulullani tahdon koko sielustani muista vaivain kantajaa. Viatonta karitsaa ja niin päin pois pääsiäislauluja. Sitten on vesi ja vilja ja viinipuu. Vesi ja vilja ja viinipuu. Sana vaikea on lähteä, jos lähtee just oikeasti. Tämä on kaunis, kaikkein kaunein. Sinun varaisilas kaiken laitan. Sinun varasi kaiken laitan, täällä kestä ei mikään muu. Sinun kanssasi matkaa taitan, kunnes hämärä laskeutuu. Sinun kanssasi matkaa taitan. Kunnes hämärä laskeutuu. Tää ruveta kohta ihan oikeesti harjoittelemaan. No äänittänyt niitä kuorolauluja, niin sillä lailla on hyvä harjoitella, kun laittaa soimaan. Kuulee muutkin äänet sitten, kun neliäänisesti lauletaan. Niin. Tää lähtee kohta kopsuttelemaan, kunhan saan tuon piirakan uunista niin, ja kahvin jälkeen, niin kopsuttelemaan niitä jäitä pois tuolta auton lokasuista. Minkähän siihen? Sorkkarauta varmaan paras. Jos ei kerta potkimalla. Tuskinpa on niin paljon tuossa sulanut, että ihan kengen käreillä saisi irtoamaan. Nyt se on teille se kaikkein kiusallisin vaihe ja minulle kaikkein paras vaihe. Eli pääsee maistamaan. Tämän näköinen siitä tuli. Paiston jälkeen herkullinen tuoksu ja veikkaanpa, että makuukin on ihan kohilla. Äsken oli välillä aurinko pilvessä ja nyt se alkoi taas paistamaan.
koitan kääntää silleen, että ei tuo vastavalo niin haittaisi. Tässä on nyt sitten yhdistetty lounas ja päiväkahvi, että aamulla söin pari niitä omaa tekemiä spelttisämpylöitä ja sen jälkeen en ole maistanut kuin pari viinirypälettä. Laitetaanhan vielä Marimekon ihana unikkokuosine servetti pöytäliinaksi ja tulee semmoista keväistä ja kesäistä tuntua. Jokohan tämä on tarpeeksi jäähtynyt. Koostumus on hyvä sekä tuossa pohjassa että täytteessä. Pohja kypsyy hyvin ja pystyy hyvin leikkaamaan. Ei ole liian mureaa eikä liian taas kostea, että on kypsynyt ihan hyvin. Hyvä on. Ja hyvä tekee kähelle kurkulle niin kuumasuolainen piirakka. Koittaa tuo kahvikin juo mahdollisimman kuumana. Kyllähän se sipulia kaipaa. Enpäs hoksannut laittaa tuota sipulijauhetta olisi voinut laittaa. Olisi vaikka voinut pienen tavallisen sipulin pieniksi pilkkoa, mutta purjosipuli käy tähän ihan parhaiten. Minä muistelin, että mulla olisi ollut purjosipulia jämää, mutta muistin väärin. Paprika ei maistu paljon mitään, mutta sitä olikin niin vähän. Enkä minä en taas tykkää paprikajauheista. Kyllä tällä nälkä lähtee. Sitten on kylmänäkin hyvää ja aamupalauksia, iltapalauksia. Kylmän maidon kanssa olisi kans, niin tuoreet leivonnaiset, niin aina maistuu maidon kanssa hyvältä. Olipa ne makkeita tai suolaisia. Mutta minä syön tämän loppuun ja lähden sitten tutkimaan tuota auton niitä jäisiä lokasuojia, että kannattaako niille mitään ruveta tekemään. Ei ainakaan millään järeillä oikeasti varmaan sorkkaraudallakaan. Tai jollain ruuvimeisselillä, jos longistas vähän. Jos ne vaikka puttoisi itsestään. Pitää nyt katsoa, minkä verran ne on pehmenneet. Kyllä ne juhannuksen mennessä sullaa. Mukavan purutuntuman, sanoo viralliset kokit, niin antaa tuo se maustekurkkukuutiot. Niin hyvä on syötävä, että en malta lopettaa tätäkään kuvaamista, mutta eiköhän lopeteta tältä päivältä tähän. Palataan huomenissa. Mukavaa lauantai-iltaa. Heippa!